Haluatko tienata matkailuautolla? Kukapa ei? Osta auto meiltä Touring Carsilta ja tee kaupan yhteydessä sijoitustuottosopimus auton vuokraamisesta. Ainutlaatuinen ja vaivaton sopimus takaa varman vuokratulon kuukausittain. Tulo on 10-50% auton hankintahinnasta, sopimusajasta riippuen. Sopimus voidaan tehdä jopa 4 vuodeksi. Voit itse määritellä, kuinka monta viikkoa autosi on Touring Carsilla kesäisin. Sinä vain tuot ja haet autosi. Me teemme puolestasi kaiken. Myös maksamme sinulle. Saadaan auto vuokrattua tai ei. Sijoitustuottojärjestelmä on toiminut jo vuodesta 1995. Kauttamme autolla on kattavat vakuutukset ja huolenpito koko sopimusajan. Näin jälleenmyyntiarvo pysyy erinomaisena. Sopimusaikana voit myös vuokrata matkailuautoa itse. Haluat varmasti kuulla lisää, kuinka tienaat autollasi. www.matkailuautomyynti.fi. Tervetuloa parhaille kaupoille!